Broadleaf. Etupää satana vetämään mukana ton. Pääsekö isketään vettä kattoon? Ollaan vittu jo mene kelloja. Ei, mutta Tää on Tatsuni, niin ei mennä hoi. Tatsuni? Eikö siis anteeksi? Joo, nyt lähdetään käymään kylillä hakemaan sitä. Kylmäspreitä, sitten käymään kysyyn tarjoa siihen uuteen kompuraan. En tiedä, joku ne ostaa tyyli yhden pikku räikän, kun ne kumpikin hyppii yli. Kumpikin on ihan niin, aivan paes. Niin, se olisi varmaan ihan hyvä ostaa uusi semmonen. Lähdettiin ostelemaan kylmäspreitä ja nyt sitten on kompurakin mukaan. Nyt lähdetään pölliin Julien kahvit. Sieltä oli. Minä tulen nyt siihen ovuun. Ei kun palautta päälle. Hello? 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 Mitä nää hommat täällä? Runkka ja sen räkkä. No maki. Mä tulin pölliin sun kahvi. Hyvä. Hyvä kahvi. Siellä on valaaminen ja siinä on kupit ja maitoja vasta. Eikä ottaa vittu. Joo, tiedätkö mitä? Häh. Hyvä, mentiin ostaa tuota kylmäspreitä. Joo. Joo, tämä vähän eskaloitui tämä meidän tilanne. Lähdettiin hakemaan kylmäspreitä, niin on kerennyt tulla pimiä jo siinä välissä. Joo, ja sitten se, että meillä on, näkeeköhän tuosta, meillä on kärry perässä ja lähti sitten kompura mukaan. Niin. Nyt meillä on vittu kunnon niin kompura. Niin, 12-14 euroa ostokset. No maksaakin yhtäkkiä päälle tonni, mutta ainahan kun kauppaan lähetään, niin pitää olla se touhutonni mukaan. Pakkohan se olla. Pitää. Ja jokaisellahan pitää olla niinku takataskussa tonni vähintään. Mulla on sukan varressa. Ja sitten, no, ei näe, mutta tuolla on letku kelaa kans. Täällä ei oo, tää ei oikein takaikkunoista näe. Ei, joo, kun tässä on tämä ihanat tummennukset. Mastoni 121 tummennus. Kyllä, siis auringon läpäisy 0%. Kyllä, ja nyt tuli jo nälkä tässä soppallessa, niin lähdetään syömään Apollolle. Pitäähän se nyt välillä syökin, kun minäkin on niin läski, että mä tarvin ruokaa joka päivä. Katsotaanpa siellä näkyy. Jaa, mitäköhän sitä muuten syyä? Mä just katsoin, että mä voisin tuon... Pitäisiköhän se on henkkäspesiaali vai pitäisiköhän jotakin muuta syyä? Mä tajan mennä sillä pikku dipillä ja siihen lisäksi vielä salaatti. Mä kattaa legendaarisia toimivaksi todetun superdieti. Joo, nyt meillä on vähän eväästä. Lähdetään räntsille syömään. Kyllä. Ja sitten, onko meillä vähän niinku kompura-asennusta? Suunnilleen joo. Semmottia. Kattokaapa kuule, siellä on strongline kompura, voimavirta kompura kuule. Ja 10 paarin kompura. 200 litraa säiliöllä. Kyllä alkaa se ilma liikkuu kuule. Joo, nyt lähdetään syömään. Joo, niin hyvää. Oi jaa. Mitä ne? Mitä nää Jerkku niinku teet? Meidän pahaa maailmaa piiloon, te ootte kusipäitä.
Täällä on muuten aika lämmin täällä paija alla. Ei haittaa. Tuossa on meikän kuppi. Vittu, tässä tulee ihan jotakin muuta mieleen, kun tulee vakooselle ja vähän Hello. Tää on Jerkun musiikaali. Vittu kilaa tältä alas, saatana. Vittu, tuli lähellä osa. Ostaakaa makkaa. Niin, mulla se on. Itkettää. Mennäänkö itkemään? Me lähdetään itkemään. Me lähdetään yksin jo itkemään. Ui vittu. Oi helvetti, lähetäpä vittuun Suomesta. Siitä vaan. Nyt lähdetään asentelleen kompuraa. Hei, otammeko olut sieltä? No. Tuota kamperia. Malja tuniin. Se on tuniinkin kompura. Hei, nyt ne sivaarit, vaan onko sulla joku terävä? Eipä ollu. Ei vittu, oot, tatsuni ollu vaan. Elä nyt kiristä sitä! Kato! No, oi vittu! Mitä vittua näille tatsun ihan vahemmille kävii, saatan? Oho! Oho! No siinä on meidän 95,5 senttiä. Ja siinä on se palaakki, eikö tota... No se on siinä kohdalla on se... 95,5, niin se on tuo ihan hyllyn reunassa. Joo. Vittu, tää oli terävä pellireuna. Telävä. Ai saa. Ohtaako näin sen nykäistä? Joo. No. Ei tuu verta, niin eikä nyt kipii. Niin. Mm. No niin. Eli 95,5. 95,5 on tuolla. Joo. Elikkä me vedetään tuolta. Mm. Ihan helee posti pystyy vettä jostain täältä läpi. Kato, täältä tulee. Se, mennään liittämään. Saahan testit. Meillä on sähköt tuolla. Kyllä. Vittu, tää hurisee täysiä. Eipä hurise tuolla. Joo, tähän tuli semmonen ongelma tähän kompuraan, että alkoi vettää vikavirtaa päälle, aina kun se oli vähän aikaa käynnissä. No sitä alettiin selvittämään sitten, että mikä on ongelma. Siinähän sitten selvisi semmonen, että mulla oli 10 metri tuo voimavirta jatkojohto siinä. Niin sehän ei se meni alijännitteelle, niin ei virta enää riittänyt tänne kompralle asti. Niin se meni sen verran tuli häviikkiä sinne jatkoroikan kautta, niin se ei pelannut. No joo, sitten minä menin sähköliikkeeseen ja sanon mikä on tilanne, niin sitten ne tuli käymään, mä vein piuhan tuonne. Vein taululta asti valmiiksi piuha ja ne sähkömies tuli liittämään. Ja tuommoinen turvakytkin laitettiin. Ja tuossa ei ole tosiaan ollenkaan enää ei ole sitä normipistoketta. Se menee suoraan tänne kompuraan näin. Ja tuosta sapi nollille helposti. Tuo on kyllä kätevä systeemi. Kätevä systeemi nytten kyllä pellaa hienosti. Ja sitten tänne laitettiin tämmönen. Siinä on tuo hana ja sitten siellä on nippa tuo hana aukaisen ja
siitä jos vaikka hiekka puhalta, niin saa sitten täyden paineen säiliöstä suoraan. Ja saa pitosta. Tähän mulla pitää tehdä vielä semmonen siistimpi kaulus tuohon ja mä vien tonne uretanit sissäni. Niin ei sitten tuu lämpöhukkaa tuolta eikä tuu pölyä tuolta tallista tänne. Joo, kyllähän tämä on yksi huippuostoksista, mitä on ostanut. Pitäisi ainakin paineilma vähäksi aikaa riittää. Kiitoksia kun katsoit video ja ei muuta kuin nähdä ensi videon parissa. Moro!